Kummeks tässä taas tervetuloa Metro Exodus-pariin. Jos muistatte, mähän livestreamasin 2033, tai jos olitte katsomassa, niin kokonaan tuossa keskiviikkona siinä meni pidempään kuin oletin. Mutta nyt on Metro Exodus-peliin pariin jatkamaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Ja tämähän on jatkoa tuolle Metro Last Lightille, eli tässä tavallaan hypättiin yhden pelin yli, jos olitte katsomassa livestreamia, että tultiin tähän, niin tässä on käytännössä yhden osan yli hypätty niin sanotusti, mutta jos olette katsoneet sen osa ykkösen tästä Exodusta, niin te muistattekin ja tiedätte, missä me ollaan. Skipataan tämä siitä tästä pois. Joo, tässä on graffat tosiaan vähän paremmat. Mun mielestä aletaan räiskimään vaan. Ehkä. Paukut loppu. Fuck. Niin, meillä on tää kunno silupisla. Tuli nyt. Tää oikein mitenkä tässä kannattaa edetä. Siellä on ainakin vihua. Tuossa toisellakin puolella oli. Näkeekö sinne tuosta? Oh, fuck! Paukut vähän loppu. Mut me mennään vaan lyömään. V lyö. V. Miks se luki tuos? One down. Mun pitää mennä hakemaan paukkoja ja löytää jostain. Täältä pääsee. Oh shit. Toisaalta en mä tiedä jos... Paukkoja. Saatiin paukkuja tähän ainakin. Siis tosi, niinku näette kuinka graafisesti hyvän näköinen tää peli on. Tosi miellyttävä. Tää miellyttävän näköinen. Kaasumaskista loppuu vielä aika. Filtteriä vaihtamahan. Filtereitä onneksi riittää. Mihin ne täällä räiski tähän? Mä en tiedä, pitäisikö mun vaihtaa tätä kalasnikovia vai? Täällä on ainakin joku... toope. Toi uusi filtteri. Huh? Mikä sillä oli? Mitä se... Take this. Siitä tehdään jotain. Varmaan valoja pois. No mikä tää? Pitiköhän mun tehdä tää? Onko mulla ei tässä oo niinku siinä 2033, se oli paino M, niin tulee se niinku kompassi ja näitä mitä pitää tehdä. Mä en nyt käytännössä tiedä mitä pitää tehdä. No nää vihut pitää luultavasti eliminoida. Mä en tiedä miten ne täällä ammuskeloi. Jää siellä. Meissä on varoitettu. Niin, me se radiojammeri tosiaan tuhottiin ja... Tää on samanlainen. Vai onko? Joo. Ovat saaneet käyttää samaa asetta. No joo. Siis tää valoitus, tää niinku... Kaikki. Tosi siisti. Sammutetaan. Siitä. Hehe. Vähäks makeet. Saatiin olla pistoolin saatu paukku. Ei. Ei yhtään paukkuja. Meillä ei oo mitään muuta kuin nää kaksi. Tavallaan taisteluun. No on täällä, meillä on tähän AK-seen onneksi tosikin hyvä määrä. Siis tästä vai?
Näissä on yleensä ainakin 203, se oli hirveä määrä luuttia. Tässä ei oo, ai tässäkin on niinku lamppu, joka pitää ladata, tai tätä sähköjuttua. Siinä olisi jotain nouttia, memoa voi lukea pausettamalla, jos kerkii sitten pausettaa. Tuo on sammutettavissa. Siis, wow. Siitä eellä pohjassa ja mennään. Me oltiin menossa käsittääkseni ihan oikeaan paikkaan siinä ennemmin. Mut mistähän sinne alha pääsi? Tai miten ne tikapuut oli sinne alha? Siinä. Selvä. Ei muuta kuin alhaan vaan. Siellä on niitä pari vartijaa, mutta jos me knokataan ne vaan vielä, niin... Tai itse asiassa se riittää muista, että me tuo knokataan, koska sitä kautta ei edes päässyt ja siinä on tuota valoa ja näin. Niin tästä vaan tämä uusiksi. Boom, pilje. Painan tossa vaan V:tä vaikka. Niitä valo pois päältä ja... Se vaan siinä niinku kattoo, että what the hell is this? Tää pitää muistaa, että tällä pisalalla kun menee, niin tässä on 3 luotia. Täällä pystyy hyvin paljastamatta menemähän. Tai semi hyvin. Se meni sinne, sitten tästä ylhää ja sitten täällä on se yksi äijä. Mä en tiedä miten me se saadaan. Boom! Niin tää on tää Jerm, tää on tää äijä, eikö mikä äijä tää? Ei se mitään, mä en muista yhtä. Ei, niin, tää oli siellä, kun me tultiin sieltä putkesta, sieltä ihme Vennistä. Ja tuli hirveä Vietnam flashback. Let's go up. Where he is. Sneakisti. Tai meidät on nähty. No niin, sitten päästään sotimahan vai? Tule tänne näin. Granaatti olis kiva. Oi että, siis... Tätä on nyt hyvä verrata 2033, kuinka paljon kehittynyt. Siis nää niinku, kaikki tää paukkuminen äänekin jopa niinku täällä menee niinku silleen realistisesti, että kun ollaan tällaisessa paikassa, niin nää äänetkin menee niinku silleen oletettavasti tai niinku oikein, kuinka ne niinku kaikuu enemmän. Quintis nyt on tullut hallin sisällä ammuttua ja näin, niin tietää, että minkälaista se meteli on tällaisessa paikkaa, niin se on paljon kovempaa ja se on tehty tässä sillä lailla, että se on. Mä en nyt luuttaa näitä eikä oota nyt. Oota. Mitä piti tehdä? We're running out of time. Mitä pitää tehdä? Toki. Ah, tossa on. Flip the switch. Varmaan. Tuu te hänge. Sittenkö tehdään suojaa? Ai jaha! Sitten tehdään näin. Joo, mikä? Siellä muuten.
Oh my god, siellä vähän muuten... Vähän räjähtää! Juu! Okei. Okay. That was intense. No en mä tiedä, oliko se niin intenssiä, mä vähän rektasin niitä. Jo rehellisiä ollaan. Oh, shit, täällä on vihuja. Rätistetään niitä vähän. Siitä niin vipakuti tappaa. Ui ui ui, missä paukkuu? Vihu! Hyvä. More guards, kyllä. Käskystä. Mihin kohtaan? Siellä on valoa. Mitäs sitten? Ai siinä on tommonen... Nyt ollaan tällä ihme ruuvilla. Mitä tää ikää tekee? Kääntääkö tää jotenkin ton junan tai jotain? No mitähän tän on tarkoitus tehdä? Se junasta alkaa kuulua. Mitäs me hypätään sinne? Nini! Sitten sinne. Kill them. Sinne hyppää. Noni. Mortium! Ah! On nyt vihuton paskoja ampuu. Onko tää sitä romanttista treffiaikaa vai? Niin järmakkikin on täällä. Oh, lag spike. Pieni. Se kuuluu tähän videon näköjään. Tää on niinku video, että mä en voi liikkua tälle käytännön. Tämä kuuluuko se tähän, mutta... Matti, heik. Okei. Okay. Tänne heitettiin flashbankkiä ja nyt ei tiedetäkään mihin ollaan muuta kuin Vietnam flashbackissa. Varmaan vihut tuli. No. Ei meitä saa ampua. Ai silloin tota prostituoita. Silloin tai... Prosteettinen... Ei mikäikä tätä sanottiin. Onko se Milleri? Ei kai. Se on Milleri. Siis Miller... What? What is this jammer for? Why are they hiding the fact that Moscow didn't survive alone? There, in the ravine, there are people. Nyt tulee semmoista tärkeää juttua tässä tarinasta. Gramps, what's going on out there? Down this road. The road is fine, at least until 100 click mark. Is there a safe place to stop nearby? Of course. We have to make haste though. They called the cruiser. Right, gentlemen. Artyom and Anna have just made a huge mess, and I can't go back to Moscow now. The wartime legislation dictates they'd be killed. In any case, I have to get them out of town until it all blows over. But you all should stay. Hear me, Major? My people are in no way related to this. It's not my call, and you know. Misunderstanding. Well, I'll fight for the guys. Hirveä taistelu. Artyom, Anna, they are with us. Leaves no one behind. Okay. Throw these overboard and pull steam ahead. Come with me, Artyom. Let's catch the mayor. I'm so glad the boys supported us. It looks like my father didn't say a word to them about this either. We spent 20 years in Metro, thinking the rest of the world was burnt to a crisp in the war. But they just circled Moscow with those jammers, and we were none the wiser. How perfect of them! Tietysti. Totta kai. Mutta komien näköistä! You were getting irradiated on the surface. My father just kept lying. Lying to you. You have very bad father. The whole fucking world. And not even betting enough.
Okei. Mikähän sieltä tulee? Mitä? Voi ristus! Ei meen suuttu kill. Give me the weapon. Ahaa, nyt suunnitellaan. Siis tosi hyvä tarina on. Over as soon as we slow down. Nyt aloitetaan suunnitelma. Aha. Sneaky beaky life. Are you fucking kidding me? Me? A traitor? You tell me, where are you taking that train, huh? On a simple joyride? No, I'm the only one after you've been fought and you're running back to your master. So the verdict has already been passed. Mitä tätä otetaan kuitenkaan? Cut that shit out! Mitä tässä pitää tehdä? Defense plan? You want to buy yourself a seaside retirement with a life? Aha, hei. We have served you people without question for years. We have sneaky, spilled sneaky. Our blood for the cause. Sneaky bakey. They destroyed us and you? I have been a soldier my whole life. I have dedicated my life to my people, my country. I'll be damned if I give it to parasites like you. Oh shit. Sinne vaan. Oh fuck. Sneaky breaky. Let's sneaky breaky. Montako näitä on? Mä sanoisin, että me ei saada paljastua. Okei, okay, mun on vähän pakko koittaa. Oh! Okei, okay, ei ehkä hyvä idea. Oh, hyökätään sisältäpäin. We must do it. Sitten vaan täältä sneaky peekinne. Ehkä olisi pitänyt vaan mennä täältä alun perin, mutta... Me nyt murhattiin. Murder mystery. No täältä olisi pitänyt mennä. Nyt me oltais vaan voitu juosta tosta läpi. Ei tullut sitten mieleen. Mä ajattelin, että niin kaikki kuollu ja nyt me päästään sneakinä ehkä. Mitä tapahtui? En mä kyllä painanut tuonne menemään. Selvä. Ehkä mä painan sitten vahingossa väärää nappia ehkä. En myönnä. Let's be sneaky breaky. Niin tässä me tapettiin ne kaikki, niin... Voidaan vaan luuttia. Seuraavahan... Toivottavasti ne ei täällä seuraavassa kuulu mitään, mitä täällä on. Ja ne on jotain nyt kuulla. Varataan vaan ja... Paukutetahan!
Pojat tietää mikä on meininki. Älkää tänne ampuko enää. Ai ai ai. Oh fuck. Ai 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 ai. Ai ai ai. Sitten medkittiä. Tuossa on, siis mä näen ton kypärän tossa. No, wow, wow. Tuu siitä, tuu siitä. I can see your helm. Niin, että tässä tuo vaihtaa toi filterikin tossa viekkoi. Tuo nyt vähän saada säästettyä, ettei ihan kaikkea tuulettaa sinne. Niin, ei nyt vaihdeta vielä, meillä on vähän aikaa vielä. Tää on vähän pimiää, mutta... What the heck? Don't shoot, I won't shoot. Pakene. Let's destroy this ja sitten train. Sitten pakoho. Oh shit. Tulkee tänne! Jarrua. Jätä jarrua. Oblaa! Ja sitten toinen räjähtää. Oi oi oi! Okei. Blh. Tuli kylmät väreet. Vähän jeesi. Duke men. Oi että mikä action pläjäys. Pois heistä. Ai meillä on nappi millä saadaan tehtyä tuhoa. Vähän vaarallisen olosta, mun mielestä olisi pitänyt mennä vähän edelle ensiksi. Sinne posahti. Mä olin silleen, tuli tänne. Jei. This is very romantic. Artyom hoitaa homman. Good enemy saboteurs. Nyt me ollaan kuulkaas enemmän sopotorsseja. Siis tosi siistiä ollut, tosi siistiä. Siis tykkään isosti tästäkin pelistä. Nyt alkaa olemaan niinku tosi vörttipeli ja tosiaan mähän on tämän ihan itse ostanut. Ja pakko alkaa myöntämään, että onhan tämä vörttipeli. Graafisesti, tarinallisesti. Kaiken puolin. Mä oon kyllä tykännyt aina koko Metro-sarjasta. Täällä ei tarvita maskia. Eli vain Moskovassa on paska ilma vai? Eli sota ei ole ohi, ydinsota aiheutti tämän apokalypsen. Maybe we should advance and move on? I have an idea, but...
Artyom, rather than carrying on with this silent disapproval of yours, check the airwaves. We should be out of the jamming range by now. Nyt katsotaan airwaves. Airwaves! Ei, airwaves! Do you understand now why we're traitors in the eyes of command? We shut down a jamming station. Sitten yritetään löytää kanava, josta kuuluu. Löytyykö Radionova täällä? Ei sponsoroitu. Nyt! Rally point location is code 181179, area 185. Niin! Täällä. Meni liian nopea siinä aluksi tän radion läpi, mutta mä ehkä skippaan tätä, en mä tee. En vanhaan aikaan kyllä skipannut. Vanha perinteen mukaan olisi kiva kokonaan sen laittaa. What you had in mind? Yes, this is it. The Ark Project is a whole city underground. Enormous stores, machines, best experts. It is the Commander General's HQ. All of the country's leaders are there. They have already started the restoration work. Restoration work. Oh yeah, new life is starting. Kerrankin Miller on vähän niinku positiivisin mielin messis. Ei varmaan ikään ollut Milleri positiivinen. Mikä? Ahaa, no niin, joo joo. No. It's about time. Let's go around and be. Miten mä saan sen? Gimme. Even better. Come on. Aurora, the Roman goddess of dawn and a cruiser of you know what? That's better. What? Cruiser of what? Yeah, I'll tell you later. Looks like it's decided. Noni, joi, älä läikytä. Läikkyy. Mitä kuule juottaa meille? Olipa oikein aidon näköistä. Hey, Artyom, let's take a look at that map. All right, we had a round. That should be enough. Yermak, full steam ahead. Hi. Full steam ahead. Full steam ahead. Eihän me edes liikuta tällä hetkellä. Ah, niin no ehkä me oltiin paikalla. Nyt meidän pitää löytää kartasta minne mennä. You can resume journey or continue exploring the train. Mä en tiedä, mitä tässä nyt olisi. Mennään itse asiassa nopea katsotaan, että onko täällä junassa meille mitään. Tuolla voisi olla paukkoja tuolla alla, mutta Anna! Anna, et sä viitsisi, Jack. Me ei me täältä mitään saada. Me mennään jatkamahan seuraavaan paikkaan kohti sitä paikkaa. Juuri sitä. Volga! Volga! Ei se tainnut mennä nuo, mutta tää on vähän niinku meidän päiväkirjaa tästä tällä hetkellä. Diary. Päiväkirja. Sitä vähän käsiteltiin.
Sitten ollaan ollaanko me Suomessa? Ei. Siis tämähän näyttää ihan niin kuin puhtaalta, mukavalta paikalta. Aurinko nousoo. Mut hei, näihin kuviin, näihin tunnelmiin me voitais päättää tämä episodi, eli homma pitäisi jatkoa tästä sitten seuraavassa osassa, kun homma jatkuu. Ja sen jatkuu, niin mä joudun pikkasen pelaamaan, että päästään takaisin tähän samaan kohtaan, mutta mun mielestä siinä oli loading screen. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin, me itse kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Kiitoksia, kun katsoit tämän videon. Muista painaa tykkää, jos tykkäsit ja kommentoi, mitä pidät tästä Metro-pelistä. Mun mielestä tää on ihan huippu. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin, me itse kiittää ja kuittaa. Moikka moi, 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 morjens. Piu, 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 piu.